No hei Heli. Heippa. Sä olet töissä tuolla kotipalvelussa ja on kiva, että tulit tähän meidän jumppatuokioon nyt itsekin kokeilemaan näitä liikkeitä. Niin näitä voi sitten viedä sinne asiakkaille myöskin kotiin. Me ollaan aika pitkällä tässä laitilalaisten harjoituksissa jo, eli nyt me lähdetään viimeistä 10 liikettä tekemään. Ja sitten meillä onkin koko vuoden liikkeet käytynä läpi. Et jos on ahkerasti tehnyt, niin pitäisi olla jo ihan hyvässä kunnossa. Mm. Meillä on tänään liike numero 41. Ja tämä on ovenpieliä työntäen. Nämä kaikki liikkeet on ollut sellaisia, että ne pystyy siellä kotona tekemään. Ja sillä tavalla, että nämä on helppoja, mutta saa kivasti pientä liikettä vartaloon. Tämä vahvistaa selkälihaksia, parantaa ryhtiä, venyttää rintalihaksia ja seisoma-asento ja tasapaino varmentuvat. Joo. Ja olen ennenkin sanonut, että liikkumiskykyä voi harjoittaa ja parantaa voima- ja tasapainoharjoittelulla sekä ulkoilulla. Nyt me ollaankin täällä ulkoilmassa jumppaamassa koko kesä. Tämän voi tehdä oviaukossa tai sitten voi tehdä selkä seinää vasten. Ja kädet laitat tuonne vähän alaviistoon ja painat kämmenet vasten sitä seinää. Ja sitten voit pikkusen laittaa jalkoja eteenpäin siitä, vähän eteenpäin, noin. Ja sitten lähdet työntämään käsillä ovenpieliä vasten, ikään kuin työntäisit niitä kauemmaksi. Ja pidä pieni hetki, semmoinen 50 sekuntia, niin tunnet vahvistuksen tai liikkeen tuolla ojentajissa. Ja sitten päästä rennoksi kädet. Ja vartalo, irrota kokonaan kädet seinästä. Joo. Ja rentoutat niitä vähän ja viet uudestaan kämmenet vasten seinää. Joo. Ja sitten painat, laita selkääkin vähän lähemmäs ehkä seinää, jos saatko milloin parhaiten tuntumaan? Joo. Tuntuuko? Nyt tuntuu. Joo, hyvä. Ja vapauta kädet taas vähän ravista. Ja tehdään vielä kerran. Ja hyvä ryhti, sulla onkin tosi hyvä ryhti koko ajan. Ja siellä varmasti ojentajissa tuntuu, ja kuten näkyy, että rinta kaareutuu eteenpäin. Mm. Ja yläselän lihakset Joo. on töissä. Kyllä tuntuu, hyvältä tuntuu. Hyvä. Ja sitten vapauta. Tämä liike on hyvä tehdä 5 kertaa vähintään, mutta sitten kun harjoittelua tehdään enemmän, niin voi tehdä useammankin kerran ja useamman kerran päivässä. Tämä meni oikein hyvin ja viikon päästä seuraava liike. Joo. Kiitos. Kiitos.